Joo, tuossa tosiaan oltiin Novoselivskin kylässä ja 3 päivän etulinjanpito tehtävällä. Ö, oli kohtalaisen perse tehtävä. Oli vihollisen choppereita ja hävittää ja kaikkea mahdollista paskaa taivaalta. Ja vihollinen yritti puskea vähän väliin yötä päivää milloin milläkin joukoilla. Oli kohtalaisen hektiset 3 päivää. Ja tuossa tosiaan on pitkään kivisen yön jälkeen vartiovuorossa sitten